Heipä hei ja tervetuloa mun kanavalle. Tää on Parinkypän taakka ja mä oon Julia. Ja tosiaan nyt ois tarkoituksena lähteä festaroimaan. Mun kaverit tulee parin tunnin päästä, niin mä ehdin tässä hyvin syö pizzaa. Kävin just hakemaan meille muutamat aloittelevat juomat ja käydä suihkus peseytymässä. Ja sit kun kaverit tulee, niin vois alkaa valmistautumaan. Joten tän kesän ensimmäiset tällaiset kunnolliset festaarit. Let's go! Näitä asun osia on ympäriinsä. Tässä on jotain niinku korualasia, laukkuja sun muuta. Ja sitten täällä on niitä niinku vaatteita. Mut let's see. Mulla on idea, mutta mä katson nyt minkä mä otan. Pitää vähän tsiikailla tuota säätäkin. Laukku, niin mä siis otan tän sinne festareille. Mä ostin tän kontista 4 eurolla. Tää on tämmönen vähän niinku nää lelut, mihin puhalletaan ilmaa. Joo. Tällaisen bagin otan. Siis mä kiinnitin tähän näin. Tääkin on kontista tämmönen ketju. Ja sit mulla on muutamia tavaroita, mitkä on ihan jees niinku festareilla. Sadetakki toimii. Nenäliinoja. Lompakko. Ja täällä on korvatulpat kanssa tommosista. Näitä Loopin korvatulppia. Käsidesi, huulirasva, välipalapatukka, desinfiointipyyhkeitä ja sitten täällä on kuukautissuojia, näitä, mitä nää nyt on. Rakkolaastareita, peruslaastareita, särkylääkettä, tämmönen mini EA-pussukka. Ja sitten tietenkin tänne tulee juomapullo ja varmaan jotain muutamat meikkijutut. Ja sitten pitää keksiä vielä, että mihin tunkasee ton paidan. Mut joo, tällaisella setillä lähdetään. Okei. Nelonen. Me ollaan matkalla nyt festareille. No kun sama vika. Ei, mä ottaisin tommosen. Sä voit ottaa tästä. Mitä mut paljon mä tuun niinku juomaan vielä. Mä nyt unohdin ne lasit. 70. No me voidaan ottaa nyt muut. Please, kiitos. Ihmemiehet, en mä halua tollaista kuvaa mun muistoihin. Sä et laittanut mulle. Niin. Isopäiseltä kaverilta. Sä oot. Ei mut se lukee mun... Mulla on joku tällainen. Pitääkö tää juoda? Pitää. Pitääkö? Mikä? Tällainen. No se on... Mistä tää tuli? Tää on energiajuoma. Pitääkö tää juoda ennen kuin menee sisään? Annat sen Lauralle. Kukahan on? No ei vaan, kyllä mä sen tiedä, toi läppä. Että on oikeesti. Ai ja hirveä. On vessajonoja. Täytyy vähän mennä... Oho. Täytyy vähän jonottaa vessaan. Mulla on hirveä iso naama, oota. Mulla on tämmönen leijona tullut. Vajamajat muotiin. Ne on aina. Istutaan maassa. Kaikki! Valtteri Bottas on vastannut. YouTube-video tissit. Mutta meillä on suklaajana. Kautaa! Olympialaiset! Hei! Mennä muuta. Hei! Mitä täällä on? Hei! Täällä on olympialaiset! Hei! Olympialaiset! Hei! Me ollaan
kattoo Alan Walkeria, kohta se aloittaa. Okay. Mikä sun mielipide on siitä, että me katsotaan kohta Alan Walkeria? Se on turvallinen, hyvä. Voiko ottaa huikaisi? Näin yksin. Mulla oli näköjään vähän juomapullo vuotanut, niin sitten nämä kaikki romut, mitkä tuolla laukussa oli kastunut, niin piti vaan sitten heittää lattiaan, että kuivuu. Mutta tänään on päivä 2. Mä kävin just suihkussa, koska eiliset viinaläikät ja darran alut on nyt selätetty. Ja nyt pitäisi alkaa sitten pikkuhiljaa valmistautua uuteen päivään. Et nyt mä safkaan jotain ja sitten mä ootan, että mun kumppani ja kaverit tulee tänne, niin pystytään aloittaa. Tänään itse ajattelin olla ilman alkoholia. Mä tässä nyt laittelen rasvaa. Niin, koska eilen tuli otettua kuppia. Ja tuntuu siltä, että sitten on vaan niin paljon omissa maailmoissaan, kun on juonut alkoholia. Niin sitten ei pysty nauttimaan samalla tavalla siitä keikasta. Niin tänään mä koitan mennä ilman alkoholia ja katsoa ja vertailla nyt niitä päiviä. Ja sitten ei ole darraa seuraavana päivänä, joka olisi superjees. Ja muutenkin on aika hintavaa kumminkin juoda festareilla. Jos siellä oli lonkerokissa 9,50, niin jos sillä hinnalla saa kaupasta. No, jos sen lonkkupäkki maksaa sen 18 €. Joo. Jos tää päivä mennään limulinjalla. Nyt olisi aika kuivata hiukset. Ja siis, mä käytän kuivaajaa. Joo, käytän kuivaajaa, kyllä. Mut sit kun mä kuivaan hiuksiin, niin mä yleensä käytän korvatulppia, koska niin, aivot ei toimi. Niin en halua kuunnella tätä täysillä. En mitään. Päivä 2 starttia. Julia, mitäs teet? En mitään. Tää on limo. Suunnitelmat muuttuivat. Mä tein sun meikis kuvaa videoa. Oi. Haa? Ei tässä mitään. Tässä ei varmaan kuulu mitään, mutta ruokaan meni 52 €.
arvostelu. No joo, tästä. Mennäänkö tonne päin? Tästä. Nyt on sitten viikonloppu weekendöity. Ja on maanantai. Joten mä en muistanut ottaa taaskaan videoa, kun lähti himaa sieltä. Tai niinku molempina päivinä tuli lähettyä aikaisemmin. Et viimeisenä päivänä silleen kesken tieston, ei viimeisen kuin ensimmäisen päivän kesken tieston. Ja sitten lauantaina ton trumpetin ehkä puolesvälissä, en tiedä. Niin. Ei vaan jaksanut enää olla, kun alkoi väsyttää, oli nälkä ja semmonen niinku uupumus hittas. Mutta joo, oli ihan mukavaa, että kaverit lähti messiin ja jos tälle pitäisi antaa joku arvosana, niin ehkä 3/5 festarit. Siellä oli hyvää, mutta siellä oli omasta mielestä myös huonoa. Mutta pysytään ehkä positiivisen parissa, niin ainakin Futurestage oli jotenkin viihtyisämpi kuin viime vuonna. Toki siellä olisi voinut olla enemmän penkkejä, kun viime vuonna oli semmosia penkkejä, festaripenkkejä, just niitä pöytiin. Mut joo, kiitos kun olit mukana katsomassa ja palataan seuraavan videon parissa. Hei hei!